Tervehdys vaan kaikille. Minä olen Arto Tiainen Pihtiputalta Muurasjärveltä ja osakkaana tuommoisessa yrityksessä kuin Eneferm. Ja oli tarkoitus puhua tuosta biojätteen käsittelystä tulevaisuudessa. Tämä oikeastaan nyt se tulee, että mitä se on nyt ja mitä se voisi olla tulevaisuudessa, tai mitä on. Mitä on biojäte? Tuo on Villeksistä tuo määritelmä. Eli biojätteellä tarkoitetaan, että lukutaitoisia ihmiset osaatte sen siitä lukea. Mutta maatalouden sivuvirrat, ne ei ole biojäte, vaan on raaka-aine. Biokaasulaitoksiin tai kompostointiin. Että se on tämä biojätteessähän tällä hetkellä on uhkana se, että nuo resurssit, mitä tuo biojäte sisältää, eli ne ravintoaineet, ne menee tämän jätteen yhteiskeräyksen mukana nyt polttoon. Ja niitä ravinteita ei voida hyödyntää. Kompostointi, se on tätä vallitsevaa tapaa hyödyntää biojätteitä. Mutta siinä on haittana se, että niistä muodostuu kasvihuonekaasuja, vesitase on vähän poskella ja sitten niitä ravinteita ei voida hyödyntää siitä, että kun on ne sotkettu vähän sitä sun tätä sinne sekaisin, niin niitä ei oikeastaan voi käyttää kuin tuonne viherrakentamiseen, mistä ne karkaa sitten ne ravinteet taas takaisin tuonne vesistöön. Että se on se hurja puoli tuossa biojätteen kompostoinnissa, että sitä ei oikeastaan voi hyödyntää sitten tuonne viljelyn puolelle. No, aloitetaan se biokaasu. No, nyt meillä tulee sitten biokaasun kanssa sitten siinä ongelmana se vesitase on yksi. Ja mitä me sillä rejectillä sitten tehdään? Että kyllä se sielläkin törmätään niihin ongelmiin. Biokaasun jalostamisessa niin on kahdella tapaa: märkämädätystä, kuivamädätys. Tämä kuivamädätys on paljon vähemmän käytetty kuin tuo märät laitokset. Tämmöisessä märkälaitoksessa se biojäte murskataan hienoksi ja sekoitetaan sinne sen lietemäisen nestefasin sekaan, ja kuivamädätyksessä sitten niin pyritään käyttämään se siinä olomuodossa, kun se on murskattu. Eli siellä on kahdenlaista prosessia, mesofiiliset ja termofiiliset. Tuo termofiilinen prosessi on paljon tehokkaampi, mutta siellä on sitten tuo lämpötilan hallinta, niin se on hirvittävän tarkka. Teidän pitää pysyä sillä plus-1 aste ikkuna. No, ne pöpöt on aika allergisia sen lämpötilan muuttumiselle. Sitten on prosesseina on sitten jatkuvatoimisia ja sitten on panostoimisia, tämmöisiä garage-tyyppisiä laitoksia. Ja Saksan maassa on paljon kuivamädätyslaitoksia, että siellä on vain tyyli autotalli ja jono peräkkäin ja toisesta päästä puretaan ja ladataan ja niitä on monessa eri vaiheissa. Että näitä on, tämä on tämän päivän systeemi. Märkämädätys. Se on tällä hetkellä suosituin. Se on yksinkertainen, melko toimintavarma. Tosin siellä tulee sitten niitä oikovirtauksia, että osa siitä menee 20 päivässä ja osa lurahtaa sitten ylitti ja se on 4 vuorokautta. Se ei ole ihan semmoinen tasainen se prosessi siellä. Ja ne syötteet on pumpattavissa märkämädätyksessä, koska ei se muuten voi toimia. Kuiva-aineita alle 15 mädätteessä. Ja tuo 15kin on aika kova lukema sinällä, että sinne on jo pantu aika raakasti ne peltobiomassaa sekaan silloin. Se on murskattua nurmea tai jotain muuta. Mädätteessä se kuiva-aine jää alle 8 ja tuo 8 pinta, jos on, niin silloin sillä mädätteessä on hyvin paljon sitten sitä hajoamatonta kasvuaineista vielä mukana.
Se soveltuu liitännäisille jätteille, pottutehtaan jätevedet, kaikki nämä. Mutta sitten me törmätään sillä tuohon ongelmiin, että kun isoja laitoksia, niin Evira tulikin ja nuo rejektiveet, että ne on jätevedet. Ja ne pitää toimittaa erikseen jäteveen käsin. Ja sen sitten nostaa taas kustannuksia. Se on, ja nämä niin kuin tuottaa, härkämädätys tuottaa kaasua, ja sitten sitä tulee sitä rejektiä, mitä käytetään jonkun verran lannoitteina, sitä myydään muutamalla eurolla tonni sitä laitokselta ja rahti päälle. Ja levitetään sinne minne saa sitten, että siinä on. Ja tuossa alhaalla on nuo yleisimmät tällä alueella toimivat laitostoimittajat. Kuiva mädätys. Se on yleisty. Kuiva-ainepitoisuudet on paljon korkeimmat. Tämä soveltuu niin kuin lähestulkoon kaikille näille jakeille, mitä niin kuin biojätteestä tulee. Ja sitten sinne voidaan käyttää niitä peltobiomassoja ja kaikkea muuta, mitä tuolta tulee. Niin nekin voidaan käyttää tuolla kuiva-aine lisäsyötteitä. Ja sitten se mädäte, niin sen kuiva-ainepitoisuus, se on jopa saattaa mennä alle 5%, jos me käytetään massipohjaisia ja sokeriruokopohjaisia, niin se voi mennä hyvinkin matalaksi tuon mädettäen kuiva-ainepitoisuus. Ne liukostuu niin tehokkaasti. Niitä on panostoimisia, sitten niitä on suuria jatkuvatoimisia. Että ongelmat tuolla jatkuvatoimisessa on tuolla sekoituksessa, että siellä ei tulppavirtauksessa se tulppa vaan virtaa. Siellä on se energiatase menee sitten aika heikoksi, jos se saadaan sekoittumaan, niin se syö se energiataseeseen. Ja kompokasprosessi on esimerkki toimivasta jatkuvatoimista laitoksesta. Näitä on ollut noin 16 vuotta, on toiminut pisimpään. Toimivat laitokset on toiminut nyt yhtäjaksoisesti. Ne on kohtuullisen toimintavarmoja. Energiatase on aika heikko, mutta nämä on isoja massiivisia investointeja. Ne on betonialtaita, siellä on betoni kautta teräsaltaita itse asiassa. Se on se koko luokko aika suuri ja se investoinnin taso ja sitten se, mitä se vaatii toimijakseen, niin se on aika hankala. No, sitten mennään niin kuin tähän tulevaisuuteen. Eli ollaan suunniteltu, me ollaan 6 vuotta nyt niin kuin lähdetty ihan kokonaan toisinpäin ajatteleen koko tämä konsepti. Me ei tuoteta kaasua, se ei ole se, eikä tämä ole jätteenkäsittely. Eli on lähdetty niin kuin rakentamaan se ajatus, että mitä sille projektille tehdään. Ja sille saadaan mahdollisimman suuri loppuarvo. Eli lähdetty niin kuin se loppupää edellä, eli Mannosen Jouko, nyt jo edesmennyt kemian lisensiaatti, niin laski näitä taseita, että miten se saadaan menemään, niin kuin, että me saadaan sieltä lopputuotteesta mahdollisimman suuri arvo, ja saadaan se vesitase siellä niin kuin hyväksi, että se ei niin kuin kuormita vesistä, että me saadaan sieltä ne ravinteet pois, ja sitten se on niin kuin se rejektivesi on luontoon päästettävissä. Ja sitten se sähköteho, että saadaan syöttötariffin piirissä täällä Suomessa, lämpöteho, ja se on ollaan sillä saadaan nämä tariffivaatimukset sitten. Ja se on sitten se lopputuote, mikä siltä nyt tulee sitten, niin se on rakestettua luonnonmukaista lannoitetta. Tämä asia on Eviran kanssa jumpattu, että mitä se vaatii ja se prosessi, niin se on Eviran hyväksymä prosessi. Ja tämä oli yllättävän työläs
Ja kiitos Mannosen Joukon, niin sillä oli niin paljon sitä arvovaltaa, kokemusta, että se niin kuin pystyi selittämään Evirallekin, että missä me mennään ja mitä me toimitaan. Eli se on se luonnonmukainen lannoite, kun siellä on se, yksi oli sillä se asia, mikä oli ensimmäisenä mietittiin, oli se fosforitase. Että nyt me biojätteessä hukataan se fosfori ja se päätyy vesistöön. Ja sitten louhitaan taas kallioperäistä uutta fosforia ja se loppuu. Se aikanaan loppuu noin 30 vuodessa. Me saataisiin se fosfori sieltä takaisin hyötykäyttöön. Eli silloin se voitaisiin niin kuin käyttää siinä alueella tuotettu biomassa, niin se voidaan hyödyntää lannoitteen ja se ei päädy se fosfori tuonne vesistöön. Se liukosena aineena niin se aika nätisti katoaa tuonne tässä nykyyhteiskunnassa. Ja raaka-aine, se on se ei ole niin kuin kovin se ei ole ronkelliselle raaka-aineelle, että siinä voidaan käyttää lähes kaikkia eroperäisiä jätteitä, peltobiomassoja. Se on sitten vaan mietitään sinne se oikeanlaiset ympik, eli bakteerikanta, ja sitten oikeanlaiset sekoitussuhteet, että saadaan haluttu olosuhteet bakteereille sinne reaktoriin. Ja tässä nyt tullaan sitten siihen, että miten se kelpaa Eviralle niin luomuksi, niin se menee, että kaikki se syötettävä jäte, niin se esikäsitelle ja hygienisoida. Ja sillä me saadaan sitä luomua. Ja sitten sillä, että se niin kuin valitaan ne raaka-aineet, että sinne ei panna niitä yhteiskuntajätteitä tai niin semmoisia jäteeriä, mistä ei voida niin kuin varmistua, että ne on puhtaita. Eli silloin me saadaan niin kuin mahdollisimman suuri osa niistä ravintoaineista niin hyötykäyttöön. Ja tämä on nyt justiinsa sitä, mitä tuolla puhuttiin, sitä resurssiviisautta. Tämä niin kuin vaikuttaa, tämä tuottaa energiaa, tämä tuottaa sinne liikkumiseen energiaa, sähköä, lämpöä. Tämä vaikuttaa ihmisten ruokaan. Vesitase, me voidaan meillä tuottaa aika reippaasti tämä laitos niin lämpöä, mitä me voidaan käyttää esimerkiksi vesien puhdistamisessa. Voidaan tuottaa ihmisille puhdasta vettä. Jätevirrat, että se sitten terveys, koska me saadaan taas oikeat asiat oikeihin paikkoihin, niin tämä vaikuttaa ihmisten terveyteen, tämä vaikuttaa sosiaalisiin suhteisiin, tämä menee läpi kokonaan. Läpi sitä ihmisen perustarpeet, niin tämä tyydyttää likimain kaikki. Ja se tässä oli yksi, mitä me alun alkaen jo mietittiin siellä, että silloin kun tämä kompostoinnit ja nämä, tai jos ei käsitellä jätteitä ollenkaan, tai vaikka heitetään pyöräpallit pellon reunalle muovitetaan, niin se tulee sivutuotteena metaani. Ja se on kaikkein pahimpia kasvihuonekaasuja. Tämä minun esitelmä oli tällä lailla aika lyhyen napakka, kun tähän piti tulla tuon edellinen alustaja. Että tässä on ollut mukana tätä hanketta työstämässä Doranova, Oulun vesitekniikka eli OVA. Ahokkaan Mikolle suuret kiitokset. Ahokkaan Mikko on nämä ST1 biodieselilaitokset suunnitellut. Mikko on ollut sillä lailla hyvä sparraaja, että kun me ollaan näitä asioita mietitty, niin me on heitetty Mikolle ja Mikko on heittänyt aina palloa takaisin siitä. Samoin Oulun vesitekniikan kanssa me ollaan mietitty sitä, että miten me saadaan ne ravinteet sieltä
kaikki talteen, että ne on siellä lannoitteissa, että ne ei ole vesistöissä. Tämä on nyt siinä vaiheessa, että ensimmäistä pilottilaitosta on tarjouslaskennassa. Että kiitoksia teille ajastanne.